Tervetuloa tähän ohjattuun meditaatioon. Olet ehkä löytänyt tämän harjoituksen pariin, koska mielessäsi pyörii itsekriittisiä tai ankaria ajatuksia. Tässä meditaatiossa opettelemme uudenlaista tapaa suhtautua itseemme, myötätunnolla ja lempeydellä. Etsi itsellesi mukava asento, jossa tunnet olosi hyväksi. Anna kehosi asettua ja sulje silmäsi, jos se tuntuu luontevalta. Havainnoi ensin hengitystäsi. Huomaa, kuinka se kulkee sisään ja ulos kehostasi. Anna se virrata omassa luonnollisessa rytmissään. Salli itsesi laskeutua hiljalleen tähän hetkeen. Kiinnitä seuraavaksi huomioita siihen, mitä mielessäsi liikkuu juuri nyt. Onko siellä ajatuksia, joissa soimaat itseäsi jostakin? Pidätkö kiinni kriittisestä äänestäsi, jotta tuntisit olosi turvalliseksi? Mitä jos kertoisin sinulle, että tällaiset ajatukset ovat täysin inhimillisiä? Sinun ei tarvitse tuomita itseäsi niistä. Riittää, että huomaat ne. Itsekriittisyys ei ole sinun syysi. Se on vain yksi mielen tavoista reagoida epävarmuuteen. Se voi olla keino suojautua ja pitää sinut turvassa. Jos huomaat mielesi harhailevan takaisin kriittisten ajatusten kehään, ohjaa itsesi lempeästi takaisin kehoosi hengityksen avulla. Anna ajatusten ja tuntemusten olla juuri sellaisina kuin ne ovat. Sinun ei tarvitse työntää niitä pois tai ratkaista niitä. Koeta vain hyväksyä ne. Kaikki ihmiset kokevat joskus itsekriittisiä ajatuksia. On täysin sallittua tuntea näin. Kokeile kääntyä tuntemustesi puoleen ja sanoa itsellesi mielessäsi: huomaan, että tunnen nyt näin. On inhimillistä kokea epävarmuutta ja itsekriittisyyttä. Kaikki tunteet ovat sallittuja. Luodaan seuraavaksi turvaa kehollisin keinoin. Hengitä pari kertaa syvään sisään ja hitaasti ulos. Huomaa, kuinka rintakehäsi ja ylävatsasi laajenevat. Keuhkosi täyttyvät ilmalla. Anna uloshengityksen olla rauhallinen ja hieman pidempi kuin sisäänhengityksen. Omassa tahdissasi palaa luonnolliseen hengitysrytmiisi. Anna hengityksen ankkuroida sinut tähän hetkeen ja tuoda mukanaan rauhaa. Aseta kätesi sydämesi päälle tai halaa itseäsi kevyesti. Anna tämän kosketuksen muistuttaa sinua siitä, että olet turvassa
ja ansaitset ystävällisyyttä myös itseltäsi. Voit sanoa mielessäsi, olen tässä ja pidän itsestäni huolta. Kuvittele nyt ystävä, jolle olet aina valmis osoittamaan lämpöä ja tukea. Mitä sanoisit hänelle, jos hän kokisi itseään kohtaan ankaraa itsekritiikkiä? Voit nyt kääntää nämä sanat itseesi. Olen riittävä juuri tällaisena. Ansaitsen lempeyttä ja myötätuntoa. Minä voin valita suhtautua itseeni ystävällisesti. Anna näiden sanojen viipyä hetken mielessäsi. Palaa rauhalliseen hengitykseesi ja tunnustele oloasi nyt. Onko itsekritiikki hieman hellittänyt? Onko tilalle tullut myötätuntoisempaa suhtautumista itseen? Itsemyötätunto on taito, jota voi harjoitella. Pidemmällä aikavälillä se tuo mukanaan hyvinvointia ja tasapainoa. Kun olet valmis, avaa silmäsi rauhallisesti ja liikuttele kehoasi kevyesti. Kiitos, että jaoit tämän rauhoittavan hetken kanssani.